Sarah ja Tommi, kerro, onks teillä suhde vielä? On siis, ollut jo pitkään. Ei, ystävyyssuhde. Ei ole mitään suhde. Niin, ystävyyssuhde on päällä, joo. Ja huikea tyyppi tää Tommi, ettei sen kovempaa. Miltä tuntuu nähdä nyt ja jutella ihan niinku kasvotusten ilman kameroita? No olihan sehän vitu outoa. Hiljaa, asiahan meni nyt näin. Eli mä pyysin Saraa ajaa Hämeenlinnaan, mistä siitä lähdettiin suoraan studiolle. Sinne ekstraan, siinä juteltiin kaiken näköisiä, mut molemmat on sillä kannalla, että pelkkiä ystäviä. Kaikki hyvin ja ollaan tosi hyviä kavereita. Niin. Miksei himot enää hypi? No oikeesti me astutaan niin kaukana toisistamme ja muutenkin, niin meillä kummallakin on varmaan niinku ihan omat suunnitelmat tälle systeemille, niin se on varmaan parempi, että ei ruveta säätää mitään keskenämme, että ei mitään kumempaa, älkää hätäilkö. Mä sanoisin tähän vaiheeseen, että totta kai hyppii, mutta just tää, että kilometrit on ihan sika pitkällä ja mä en oo ikinä perustanut yhtään mistään pitkän yrityksen suhteesta. Että sit jos ollaan, niin ollaan yhdessä. Ei todellakaan tällään niinku 400 kilometrin päässä toisistamme, ei. No mitä Sarah, onks tullut paljon miehiltä niin ehdotuksia? No jos mä voin sen verran sanoa, niin silloin kun mä tulin taloon, niin mulla sattui olemaan juttua jo yhden herrasmiehen kanssa, niin se sama systeemi on saattanut niin kun poikia uudestaan, että voin sen verran kertoa, että voisi olla uutta niin kuin tämmöistä verta siinä jo olla olemassa ja tälleen, että vanha suoli janottaa ja näin, että mä luulen, että mä päädyn siihen Vaasan systeemiin vielä. Eli et oo sinkku? Ei, en voi sanoa näin, että oon sen verran jo paljon jutellut tän Vaasanpään kanssa ja silleen, että hei, niin, että kyllä mä luulen, että se menee siihen, että mä oon pian ihan suhteessa. Mitä Tommi, onko sulle tullut paljon ehdotuksia naisilta? No, sano sä, onko? Mitä? Sano sä, onko? En mä tiedä, onko. No onhan niitä tullut! Mitä veikkaat? Ihan oikeesti, siis tää nyt on ihan tyhmää julkista hyväksikäyttöä, mitä tässä vaiheessa voisi tehdä, niin ei. En oo ees ajatellut juttua sillain. Mä haluaisin nyt niinku jonkun... En ehkä välttämättä vielä tässä vaiheessa mitään vakavaa semmoista suhdetta, mutta siis jonkun semmosen... Tiedätkö? En tiedä, kerro! Tiedät. En tiedä, kerro! Kysytääs Millalta. Milla? Moi Tommi! Moi! Onko tullut niinku... minkäännäköistä julkista hässäkkää tän jälkeen? Juu, ei. Elämä on jatkanut ihan normaaliin tuttuun tapaan. Miehen riittää sama, ja silleen. Voin vastata tähän vielä puolesta. Okay. Arvaa vaan kuinka paljon. Kiitos. Mut hei, katsotaan mitä tapahtuu. Let's check it out! Tänään bileet, tappiin asti. Tänään bileet! Woo!